Tässä pikaopas onnistuneeseen asuntokauppaan. Käydään läpi myyjän ja ostajan tärkeimmät muistisäännöt. Olitpa sitten myymässä tai ostamassa, niin tää on just sulle. Pohjimmiltaan molemmat haluavat samaa, sujuvan ja reilun kaupan ilman mitään jälkipyykkiä. Mutta matkassa on mutkia. Piilevät riskit ja lakisääteiset velvollisuudet voivat yllättää. Yksi tärkeimmistä työkaluista on kuntotarkastus. Se kertoo, mikä kiinteistön todellinen kunto on. Ja mikä parasta, tästä hyötyvät ihan kaikki, niin myyjä kuin ostajakin. Eli pointti on, että kun molemmat tietävät, mitä ovat ostamassa, vältytään kalliilta yllätyksiltä. Seuraavaksi energiatodistus. Tämä on lakisääteinen paperi, joka pitää olla kunnossa. Ostajalla on oikeus nähdä se jo esittelyssä ja se pitää liittää kauppakirjaan. Mutta tarvitaanko tätä todistusta ihan aina? No, ei aivan. Poikkeuksia on nimittäin olemassa. Esimerkiksi pienet rakennukset tai vaikkapa kesämökit. No entä sitten, jos todistus puuttuu? Mitä siitä oikein seuraa? Ensinnäkin, kauppa on lainvastainen. Se voi viivästyä ja viranomaisetkin voivat puuttua peliin. Ja hyvä tietää, on olemassa myös kevennetty todistus. Esimerkiksi sukulaisten välisiin kauppoihin. Eli myyjän muistilista on tämä: hoida tarkastukset, varmista paperit ja ole avoin. Ja ostajalle perehdy raportteihin, pyydä energiatodistus ja tiedä, mitä olet ostamassa. Kun valmistautuu hyvin ja on avoin, lopputulos on turvallinen asuntokauppa kaikille osapuolille. Joten oletko nyt valmis tekemään seuraavasta asuntokaupastasi sekä sujuvan että luotettavan?